Hyvää ehtoota. Nyt kokeillaan tehdä tämmöistä unelma-anelma maapähkinä leivosta. En ole ikinä tehnyt, mutta yritetään. Yritetään ja tota, niin, mä oon laittanut tuohon kulhoon nyt niin 450 grammaa jauhoja. Ja sit siellä on 3 teelusikallista kuivahiivaa, 1,5 teelusikallista suolaa. Ja nyt lisätään sinne sitten tuosta 1,5 desiä sokeria. Sekoitetaan vähän sekaasi. Noin. Sitten lisätään sinne semmoinen 30 grammaa sulatettua voita. Ja taas sekoitetaan. Ei pistetä kauheasti rasvaa siihen. Ja sitten lisätään 2 desiä maitoa, lämmintä maitoa. Ja mä oon laittanut tähän sekaan niin 2 kananmunaa. Pistetään ne sinne sekaisin. Sekoitetaan tämä ja tehdään siitä semmonen sopiva taikina ja jätetään se nousemaan sitten vähäksi aikaa ja niin sen jälkeen pistetään uuniin. Tästä tulee, tämä nyt on vielä tämmöistä vähän kosteita tämä taikina, mutta mä lisään siihen pikkasen vielä lisää jauhoja, että saadaan siitä semmonen mukava taikina aikaiseksi. Ja niin nyt täytyy ottaa pikkasen lisää tuosta jauhoja kaapista, niin pieni hetki. No niin, nyt on taikina saatu vaivattua sopivaksi ja pikkasen lisäsin jauhoja, varmaan desin verran siihen vielä. Ja nyt se on semmonen sopivasti kuohkea ja nyt pistetään se tonne lämpimään vedottomaan paikkaan pariksi tuntia, katsotaan kun se siitä hiukan nousee, niin sen jälkeen pistetään se tuohon pellille ja muokataan siitä sitten semmoinen unelma-anelma maapähkinätorttu. Semmoista. Nyt olisi taikina sitten noussut ton verran ja olisi tarkoitus jakaa se taikina nyt 4 osaa. Ja otan sen tuosta kulhosta nytten ja jaan sen 4 osaa ja kaulitten siitä semmosia pyöreitä kappaleita, niin pistetään hihat heilumaan ja kaulinta liikenteeseen, niin saadaan pientä ilta purtavaa tässä. Noin, otettiin taikina siihen ja jaetaan se nyt 4 osaa. Pistetään tosta puoliksi ja sitten siitä puoliksi. Ja toiselle samalla lailla. Tuosta noin. Ja nyt pistetään ne palaset tuohon erilleen. Ja kaulitaan tästä sitten semmonen pyöreä lätty. Nyt siinä on tommonen pyöreä lätty. Nyt mä painan tuolla lautasella pienen jäljen tuohon taikinaan ja leikkaan sen ylimääräisen siitä pois. Ja sitten rupeen pistämään sinne vähän täytettä. Katsotaan kuinka tässä käy. Nyt siihen on painettu lautasella tuommoinen jälki ja ruvetaan pistämään siihen pikkasen levitettä, niin se tästä muodostui ihan kelpo, mikäli liian leivos sitten. No niin, nyt siinä on vähän levitettä suklaa, mitä maapähkinä, hasselpähkinä juttua ja tehdään tuosta toinen, tuommoinen samanlainen tuosta taikinasta, niin tuommoinen lätty tuohon päälle ja siihen sitten taas samanlainen systeemi, niin kuorrutetta väliin. Ja taas lautasella siihen pieni merkki, niin tulee vähän samankokoista ja ylimääräinen leikataan siitä pois sitten. No niin, siinä on toinen ja nostetaan tämä sitten ton päälle tuohon, niin saadaan sitten semmoinen kerrosjuttu siitä aikaiseksi. Ja siinä olisi 3. lätty sitten. Voidellaan se taas tuolla suklaa hyvällä sitten.
Ja neljäs lätty on valmiina kaulittuna, niin pistetään se tuohon päälle nyt ja katsotaan, kun tuota taikinaa tuosta reunolta jää, niin saadaanko yksi sitten vielä siihen muodostumaan. No niin, siinä olisi se viimeinen niistä reunoista tehty ja laitetaan tuohon päälle. Hiukan tuli suklaata tuohon päällimmäiseen, mutta ei haittaa. Uskon, että maistuu ihan hyvältä. Nyt mä lähden tekemään tässä semmoisen jutun, että mäpä otan tuosta tuommoisen pienen muotin tuohon, niin katsotaan ensin. No niin, pistetään tuommoinen muotti tuohon keskelle ja jaetaan tämä neljään osaan. Tästä näin. Sitten pistetään tuosta. Noin. Sitten leikataan tuolta. Otetaan tuosta vähän lautanen kauemmaksi. Tuosta. Noin. Ja sitten leikataan tosta. Tulee taikina mukana vähän. Vähän kastaa tuota veistä tarttis näköjään. Noin. Sitten tää jaetaan vielä tästä puoliksi. Ja sitten vielä puoliksi. Silleen, että siitä tulee 16 palasta. Ja ruvetaan sitten taiteilemaan. Mä leikkaan ne ensin tossa. Pieni hetki. Noin, nyt olisi leikattu sitten taas toi tosta pois. Ja lähdetään, tää muodostua, niin tässä on aina paria. Mä lähden tästä kiertämään niin katsotaan, lähteekö toi tuolta pohjasta irti. Lähtee. Kierretään ensin kierros ja sitten toinen kierros. Noin, tässä sama juttu. Katsotaan, jos se jopa leivin paperissa kiinni, mutta kyllä se sieltä lähtee. Kierros ja sitten toinen kierros. Noin. Ja kun toi on tossa, niin liitetään nämä yhteen sillä lailla, että saadaan nämä niin kuin pohjat vastakkain. Pohjat vastakkain tuosta. Vähän puristellaan. Ei sitä kauhean kaunistu, mutta toivotaan, että maistuu hyvällä. Mä kierrän nämä nyt yhteen tässä, niin katsotaan, millainen luomus siitä tulee. No niin, tommoselta se näyttää. Ja sitten pistetään siihen hiukan kananmunaa ja mä ripottelen vähän raissokeria päälle ja pellille. Ja tänään mä pistän sen tonne takan sisään. Mulla on takassa ollut tuli tossa ja se on hiukan kerinnyt jähtymään. Niin pistetään sinne ja katsotaan, jospa se leipominen onnistuisi tuolla takan sisällä. No niin, pistetään kananmunat leviäksi raissokeria, niin avotkut rupeaa näyttämään hyvältä. Nyt olisi voideltu sitten niin kananmunalla ja pistetään sinne hiukan sitten raissokeria kruunuksi tuohon päälle, niin saadaan sitten vähän siihen makeutta, jollei sitä siinä muuten ole. Hampaat tykkää. Noin. Tuosta vielä ripaus siihen. Melkoista touhua on tää leipominen tälleen, kun ei ole oikein leivontaa tullut kauheasti harrastettuun. Mutta on ihan hauskaa. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Toivotaan, että hampaat pystyy. Pistetään uuniin se noin 200. Tai mä katson ensin, kuinka paljon tämä uuni laitan mut takan sisälle. Katsotaan, kuinka paljon takas on lämmintä. Ja pistetään tää nyt pelti sinne ja mitataan ensin lämpötila. Niin katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, nyt olisi sörsselit tuossa pellillä ja pistetään se tänne takan sisälle. Ja katsotaan, miltä se rupeaa, mitenkä se siellä rupeaa kypsymään. Ja nyt meni vähän pimeäksi, mutta otetaan tosta, niin mulla on tuommoinen infrapuna lämpömittari, niin katsotaan, punainen piste tuli sinne ja katsotaan nyt sitten lämpötilaa. Se on siellä 200 hujakoissa, niin annetaan olla siellä semmoinen 10-15 minuuttia, niin katsotaan. Katsotaan, kuinka valmistuu. Luukku kiinni. No niin, katsotaan, rupeeko olemaan valmista tavaraa täällä. Ei näe vielä, mutta otetaan se tuosta pois, niin saadaan vähän tuntumaan, että
Olisiko se jo kypsänyt? Vähän pimiä on, mutta... Viedään se tuohon keittiöön. Nähdään vähän paremmin. Pistetään tuohon. Mä luulen kuule, että nyt rupeaa olemaan tämä kuule valmista ja pistetään kahvet tulelle tuohon ja maistetaan miltä maistuu. Se oli elämäni ensimmäinen mikäliä torttu sitten. Se on morjesta tältä päivältä.